Siinähän sitä on näkymää. Oikealla reunalla oli terminaali, korppitehtaan terminaali, ja tässä vasemmalla tuotantotiloja, ja menee tuonne kallioon asti koko alue, ja tuolla on sitten vielä osittain purkamatta aluetta, mitä on vielä jäänyt kesken. Tämä on nyt tällä purkutyömaa tässä vaiheessa, eli siellä on yritys, joka hoitaa tuon purkamisen ja kaikki erottelut noille ainekselle.